Tämä esitys käsittelee Aleksanteri ensimmäistä, Suomen ensimmäistä suuriruhtinasta vuosina 1809-1825. Ja tämä nyt on osa tätä Venäjän vallan ajan Suomen esittelyä ja näiden kaikkien Suomen suuriruhtinaiden esittelyä. Tässä alussa nähtiin maalaus Aleksanteri ensimmäisestä, Wikipediasta otettu maalaus, mutta lupavapaa tai käyttövapaa maalaus. No, jos katsotaan Aleksanteri ensimmäisen elämää noin niin kuin ennen keisariksi nousemista, niin hän syntyi vuonna 1777. Hänen isänsä oli Venäjän kruununprinssi Paavali ja hänen äitinsä oli alun perin Württembergin prinsessa Sofia Dorotea, mutta sitten kun Sofia Dorotea meni naimisiin tämän Paavalin kanssa, niin hän joutui kääntyä ortodoksiuskoon ja samalla sai sitten ortodoksisen nimen Maria Fjodorovna. Ja hän oli heidän ensimmäinen lapsi. Ja vaikka tämä Aleksanterin isä Paavali oli kruununprinssi, niin siitä huolimatta hänen äitinsä, eli siis Aleksanterin isoäiti, ei tykännyt pojastaan. Ja tämä isoäiti oli hyvin huomattava hahmo, hän oli nimittäin keisarina Katarina Suuri. Ja tämä hänen hallitusaikansa oli hyvin mielenkiintoinen, mutta ei siitä niin kuin hirveän tarkasti nyt. Joka tapauksessa, kun se Katarina ei siitä omasta pojastaan kovin innostunut, niin se sitten syrjäytti sen Paavalin hallinnosta, ei antanut sille minkäänlaisia hallinnollisia tehtäviä, piti sen pimennossa ja sivuraiteella niin kuin koko sitä touhusta ja nosti sitten tilalle rakastajansa, joka oli tämä kuuluisa Potjomkin, joka teki nämä Potemkinin kulissit, joista on sitten myöhemmin paljonkin puhuttu. Ja Paavali ei tietenkään sitten tykännyt tästä. No, myöskään hän ei hirveästi tykännyt siitä, että tämä Katarina, eli siis hänen äitinsä, oli kaapannut vallan ja erittäin todennäköisesti murhauttanut tai sanotaan mieluummin, että mahdollisesti murhauttanut sen Paavalin isä Pietari III. Joka tapauksessa tämä Katarina Suuri oli sen Pietarin syrjäyttäneen salaliiton mukana, jos ei välttämättä takana, niin ainakin tosiaan tietoinen siitä tai osallinen siihen. Katarina aina vähän pyöritteli sitä, että mitä se sitten tiesi siitä Pietari kolmannen kuolemasta. Virallinen syy oli se, että peräpukamien aiheuttama raju kolikkikohtaus tappoi Pietarin, mutta tosiasiassa se murhattiin. No, äidin ja pojan välit ei hirveän hyvät olleet. Sitä ei parantanut myöskään se, että huhuttiin laajasti, että tämä Paavali ei olisikaan Katarina, tai siis korjaan tuon Pietari kolmannen poika, vaan että se olisi nimenomaan tämä Potjomkinin ja Katarinan poika, mutta erittäin todennäköisesti se ei pidä paikkaansa, että aikalaiset kertoo aika yksimielisesti siitä, että Pietari ja Paavali oli hyvin samannäköisiä, että hyvin todennäköistä, että he oli sukua, plus sitten, että silloin kun Pietari kolmas on pantu alulle, Paavali on pantu alulle, niin Katarina Suuri ja Pietari oli sitten kahdestaan pitkiä aikoja syrjäseudulla ja se rakastajat ei ollut lähimainkaan, mutta tiedäpä näistä. Joka tapauksessa äidin ja pojan välit oli hyvin huonot. Mutta sen sijaan Katarina Suuri piti tästä Aleksanteri-pojasta ja järkkäsi sille parhaan mahdollisen koulutuksen ja suunnitteli jopa, että tämä Paavali olisi jätetty väliin kruununperimyksessä ja sitten Aleksanterista olisi tullut suoraan keisari. Tietysti tämän näin niin kuin pikaisesti arvailtuna merkitsi vähän ikävää kohtaloa tälle, tai odotettavissa olevaa kohtaloa tälle Paavalille, mutta kuitenkaan sitten Katarina ei toteuttanut tätä suunnitelmaa, vaan Paavalista tuli sitten Katarinan seuraaja. Ja tosiaan se Aleksanterin kasvatus oli omana aikanaan erittäin hyvä ja semmoinen, mitä pidettiin hallitsijalle sopivana. Ja sitten se, että miten Aleksanteri ensimmäinen nousi valtaistuimelle, niin se nyt on vähän monipolvinen juttu. Eli Paavalista tuli keisari Paavali ensimmäinen, kun Katarina Suuri kuoli 1796. Kuitenkin siitä Paavalista tuli hyvin nopeasti hyvin
epäsuosittu, etenkin aateliston keskuudessa, joka tietysti oli se, joka oli niin kuin hyvin tärkeässä roolissa Venäjällä. Ja syynä tähän nyt oli se, että Paavalin politiikka oli hyvin semmoista omalaatuista ja tempoilevaa, että jos hänen isänsä Pietari III oli käyttäytynyt vähintäänkin niin kuin eksentrisesti, että hänen käytöksensä oli, sanotaanko, että normista poikkeava. Ja sen takia sitten se perustettiin se salaliitto ja siksi se Katariina autettiin sen valtaistuimelle. No nyt tämä Paavali jatkoi vähän samaa linjaa kuin isänsä. Eli ensin hän soti Napoleonia vastaan, mutta sitten yhtäkkiä, vaikka se sota meni ihan hyvin, niin yhtäkkiä Paavali lopetti sen sodan ja sitten ryhtyikin Napoleonin liittolaiseksi. Ja muutenkin se oli semmoista vähän tempoilevaa ja vähän omituista se hänen politiikkansa. Ja lisäksi sitten Katariina suuren hallituskausi, vaikka sillä on aika hohdokas jälkimainen, etenkin nykyisen TV-sarjan ansiosta, niin siitä huolimatta hän oli aika epäsuosittu silloin loppuvaiheessaan. Ja sitä pidettiin sitä Venäjän itsevaltaista hallintoa niin kuin vanhentuneena ja toivottiin uudistuksia. No Paavalilta niitä ei selkeästikään ollut tulossa. Sen takia sitten aateliston järjesti tämmöisen salaliiton, jonka yhteydessä sitten Aleksanteri ensimmäinen nostettiin valtaan vuonna 1801. Ja Paavali ensimmäinen kuoli, sanotaanko, että epäselvissä olosuhteissa, eli suomeksi sanottuna hänet murhattiin kylmästi. Ja Aleksanteri oli ollut osallisena tähän salaliittoon, mutta jälkikäteen hän sitten väitti, että ei tiennyt siitä, että hänen isänsä oli tarkoitus murhata. Että hän niin kuin pesi käteensä siitä kuolemasta, sen sijaan sen hän tunnusti, että hän oli osallisena siinä salaliitossa. Tämä kuva on Wikipedia Aleksanteri ensimmäinen artikkelista ja tämäkin on näitä käyttövapaita kuvia. No keisarina sitten 1801-1825, niin Napoleon on hyvin leimallinen henkilö, eli Napoleon on haaste Aleksanteri ensimmäiselle silloin valtakauden alussa. Hänen isänsä oli ollut liitossa, siis tämä Aleksanterin isä Paavali oli ollut liitossa Napoleonin kanssa sitten loppuvaiheessa, mutta Aleksanteri aloitti sodan uudestaan Napoleonia vastaan. Ja tämä sota Napoleonia vastaan oli ollut Venäjän aateliston keskuudessa hyvin suosittu, ja se, että Paavali sitten ryhtyi Napoleonin liittolaiseksi, oli yksi tärkeimpiä syitä siihen, miksi hänet syrjäytettiin. Ja Aleksanteri jatkoi sitten sotimista, mutta hävisi Austerlitzin suuren taistelun ja sitten myöskin Friedlandissa. Tai etenkään Austerlitzissä Venäjä ei ollut ainoana Napoleonia vastaan, mutta kuitenkin oli hyvin tärkeässä osassa siellä. Ja tämän Friedlandin taistelun jälkeen sitten Aleksanteri ensimmäinen ja Napoleon solmi tämmöisen Tilsitin sopimuksen. Ja siinä Aleksanteri ensimmäinen ja Napoleon teki liiton, ja yhtenä sen tarkoituksena oli se, että Aleksanteri ensimmäinen taivuttaa Ruotsin tottelemaan Napoleonia. No sitten se liitto kuivu kasaan, molemmat osapuolet oli siihen tyytymättömiä ja lopulta sitten 1812 Napoleon hyökkäsi Venäjälle ja Grande Armeen kanssa kävi Moskovassa ja sitten joutui palaamaan takaisin ja vei sinne muutaman 100 000 miestä ja tuli 30 000 kanssa takaisin. Tai vielä parempi, ei edes tullut niiden sotilaiden kanssa takaisin, vaan pakeni sieltä Venäjältä, sanoi, että yrittäkään pärjätä, ja sitten ne tuli keskenään sieltä pois. Ja 1815 Napoleon sitten kukistettiin lopullisesti, kun 100-päiväinen keisarikunta romahti Waterloon taistelun jälkeen. Ja tänä aikana sitten, tai Aleksanterin ensimmäisen aikana, niin Venäjä sai valloitettua aika laajojakin alueita. Esimerkiksi Suomen Ruotsilta, sitten tuommoinen Bessarabia-alue sieltä Ottomaanien valtakunnalta, eli Turkilta, ja sitten lännestä liitettiin entisiä Puolaan kuuluneita alueita Venäjään siinä vaiheessa, kun Napoleon oli kukistettu. Ja vaikka niin kuin Aleksanteria oli pidetty ja hän itse oli ollut tämmöinen hyvin uudistusmielinen silloin uransa alkuvaiheessa, niin häntä kritisoitiin sitten hallituskauden lopussa itsevaltiudesta, että se idealismi ei kestänyt sitten loppuun saakka, vaan Aleksanteri jatko edeltäjiensä itsevaltaisia otteita. Ja Aleksanteri ensimmäinen kuoli sitten vuonna 1825 tämmöiseen nopeasti edenneeseen sairauteen. Hän
ei itse asiassa ollut Pietarissa, mikä sitten synnytti erinäköisiä huhuja, mutta kuitenkin niin sairastui hyvin nopeasti ja kuoli sitten korkeaseen kuumeeseen. No, Suomen suuriruhtinaana hän oli sitten vuodesta 1809 eteenpäin siihen kuolemansa 1825 saakka. Ja siinä Tilsitin sopimuksessa tosiaan Napoleon ja Aleksanteri ensimmäinen sopi, että se Aleksanteri pakottaa Ruotsin tottelemaan Ranskaa, eli käytännössä liittoutuu Ranskan kanssa. Ennen kaikkea se kiista koski tätä Mannermaan sulkemusta, eli tätä kauppasaartoa, jonka Napoleon oli järjestänyt Englantia vastaan ja jota Ruotsi sitten rikkoi. Aleksanteri sai Napoleonin mukaan järjestää asian niin kuin parhaaksi näki, ja tietysti valtiojohtajien välillä kaikkein yksinkertaisin keino on sodankäynti, niin kuin tänäkin päivänä on nähty. Ja niinpä sitten Venäjä aloitti sodan Ruotsia vastaan 1808, ja käytiin Suomen sota, joka päättyi sitten seuraavana vuonna, ja siinä Venäjä valtasi sitten Suomen Ruotsilta. Aleksanteri ensimmäinen lupasi Suomelle autonomia, eli itsehallinnon, ja tämä siis tarkoitti sitä, että Suomi päätti omista sisäistä asioista, mutta keisari vahvisti lait ja päätti ulkopolitiikasta. Suomi ei saanut päättää ulkopolitiikasta, myöskin puolustuksesta vastasi Venäjä, eli Suomella ei ollut armeijaa. Suomesta tuli suuriruhtinaskunta. Käsittelin toisessa videossa tarkemmin niin kuin tätä, mutta siis se tarkoitti sitä, että Suomi oli tämmöinen oma rajattu alue täällä Venäjän valtakunnan sisällä. Ja sillä oli tosiaan sitten autonomia, ja vaikka Suomi ja Venäjä oli niin kuin samaa valtakuntaa, niin silti kaikkein eniten niitä yhdisti se, että niillä oli yhteinen hallitsija. Mutta siis hallitsija oli Venäjän keisari ja erikseen sitten Suomen suuriruhtinas. Eli hänellä oli nämä molemmat tittelit. Ja tämä suuriruhtinaskunta tuli sitten osittain sen takia, että kun Ruotsin vallan aikaa aina välillä Suomi oli muodostanut tämmöisen oman suuriruhtinaskunnan, jotkut pitää tätä niin kuin Suomen itsenäisyyden tämmöisenä esiasteena tai semmoisena prototyyppinä. Ja tästä oli sitten, tämä muodosti niin kuin semmoisen historiallisen jatkumon hyvin selkeästi sitten tuohon 1800-luvun alkuun. Ja suomalaiset ootti siltä autonomialta aika paljon, mutta Aleksanteri ensimmäisen aikaan valtiopäiviä ei kuitenkaan kutsuttu koolle, ei myöskään seuraaja Nikolaa ensimmäisen aikaan, että vasta sitten Nikolain poika Aleksanteri toinen kutsui ensimmäisen kerran valtiopäivät silloin 1860-luvulla koko, olikohan se, no joka tapauksessa, 1800-luvun puolivälissä. Ja siinä mielessä niin kuin tämä oli vähän pettymys, eli nyt kun valtiopäiviä ei kutsuttu koolle, niin silloin Suomeen ei voitu säätää uusia lakeja. Et keisari sitten antoi vain asetuksia, eli tämmöisillä hyvin rajatuilla määräyksillä niin kuin ohjasi sitä Suomen toimintaa. Ja siinä oli sitten omat huonot puolensa niin kuin Suomen kannalta. Mutta merkittävää oli kuitenkin se, että Suomi sai säilyttää Ruotsin vallan aikaisen melko modernin lainsäädännön ja sen entisen hallintonsa. Eli hallintoa ei korvattu venäläisillä virkamiehillä, vaan suomalaiset virkamiehet sai jatkaa. Samaten lainsäädäntö ei tuotu Venäjältä, vaan suomalaiset jatkoi entisellä lainsäädännöllä. Ja tämä Suomen lainsäädäntö oli monessakin mielessä vähän niin kuin edellä sitä venäläistä, että se venäläinen lainsäädäntö oli jäänyt vähän ajastaan jälkeen. Ja sitten ennen kaikkea se, että niin kuin tässä se Suomi sitoutui niin kuin osaksi tätä eurooppalaista, länsi-eurooppalaista lakiperinnettä ja jatkumoa. No, siinä Aleksanterin kaudella niin tämä valtaannousu on tietysti semmoinen hyvin merkittävä tapahtuma nimenomaan sen sekavuutensa takia, sen epäselvyytensä takia, tai paremminkin se oli aikalaisille osittain epäselvä, mutta hyvin äkkiä kaikki huomasi, että minkä takia tai mitä siinä oli tapahtunut. Että käytännössä se vallankaappaus niin ymmärrettiin hyvin nopeasti, että kuka sen takana oli tai mitä siinä tapahtui. Se sota Napoleonia vastaan oli hyvin merkittävä. Sehän kestää sinne vuoteen 1815 saakka ja ne jälkiselvittelyt vielä siihen päälle pari vuotta. Et se vie niin kuin Aleksanterin aikaa ja voimia hyvin paljon. Aluelaajennukset ja sitten just tämä autonomia täällä Suomessa. Samaten Puolan kuningaskunta sai autonomian. Eli keisari oli itse asiassa Venäjän keisari ja Puolan kuningas ja Suomen suuriruhtinas.
Viinin kongressissa Napoleonin kukistamisen jälkeen täällä Aleksanteri sitten näytteli hyvin suurta roolia ja herätti paljon ihmetystä. Hän nimittäin lanseerasi tämmöisen Pyhä Allianssi-nimisen liiton, johon kuului aluksi Venäjä, Itävalta ja Puola. Ja siinä niin kuin tämmöisen perinteisen poliittisen ja sotilaallisen liittoutuman lisäksi niin korostettiin tämmöisiä kristillisiä arvoja. Ja ideana oli se, että niin kuin ylläpidetään tämmöistä vanhaa itsevaltaista konservatiivista järjestelmää Euroopassa. Ja jos jossakin maassa syntyy kapina tai vallankumous, niin sitten kaverit tulee ja auttaa ja kukistaa ne kapinalliset. Tästä kehittyi sitten myöhemmin neliliitto, kun Iso-Britannia liittyi siihen, viisiliitto, kun Ranska liittyi siihen. Ja Aleksanteria piettiin vähän pöhkönä suoraan sanottuna niin kuin niiden kristillisten haihattelujen ja moraalisaarnojen takia, mutta kuitenkin tämä toimi ja ylläpiti niin kuin rauhaa ja järjestystä Euroopassa yllättävän pitkään. En siis tarkoita sitä, että oli positiivista, että tukahdutti ne kapinat, vaan positiivista oli se, että sen avulla estettiin niin kuin näiden Euroopan valtojen keskinäiset sodat. No kuitenkin sitten tämä tyytymättömyyden kasvusta ja itsevaltiutta vastaan Venäjällä, tämä oli niin kuin myöskin hyvin huomattava. Hänen poikansa peri sen Nikolai ensimmäinen ja sitten toimi omalla tavallaan sen vuoksi ja siitä sitten oli aika isoja seurauksia myöhemmin, mutta niin kuin joka tapauksessa se alkaa jo, tai ei oikeastaan ala nyt, että sitä oli ollut jo aikaisemminkin, mutta se ei niin kuin pysähdy se tyytymättömyys siihen itsevaltiuteen Aleksanterin kaudella. No, mielenkiintoisia on sitten nämä legendat, joiden mukaan hän ei kuollut silloin, kun väitetään, eli 1825. Itse asiassa niinkin merkittävä henkilö kuin Englannin suurlähettiläs tuohon aikaan niin väitti, että hän oli järjestänyt laivakyydin Aleksanterille, jolla tämä pääsi sitten Englantiin ja sitä kautta ulkomaille, että hän niin kuin halusi vapautua tästä hallitsijana olemisesta. Venäläiset itse kertoo mieluummin tarinaa tämmöistä Fjodor Kuzmits-nimisestä erakkomunkista, joka Siperiassa sitten tuli viranomaisten tietoisuuteen myöhemmin. Oli niin kuin erinäisiä viitteitä, joiden perusteella oletettiin, että hän saattoi olla Aleksanteri ensimmäinen. Että Aleksanteri oli puhunut paljon siitä, että hän haluaisi luopua kruunusta. Hän oli niin kuin vajonnut tämmöiseen mystiikkaan ja tämmöiseen uskonnolliseen pohdiskeluun jo, tai niin kuin silloin ennen kuolemaansa. Ja nyt sitten tämä Fjodor Kuzmin, kun tuli esille, niin hän tuntui tietävän semmoisia asioita, joita periaatteessa kenenkään niin kuin hovin ulkopuolisen ei olisi pitänyt tietää. Lisäksi hän osasi puhua vieraita kieliä, etenkin ranskaa, tosi hyvin. Ja tämä oli sen ajan venäläisille, etenkin tämmöiselle Siberian syrjäseudun munkille, niin täysin ennenkuulumatonta. Häntä sitten käytiin katsomassa sieltä Pietarista, ja muutamat, jotka oli tuntenut Aleksanteri ensimmäisen ja sitten tapastan Kuzminin, niin oli jopa sitä mieltä, että kyllä tämä saattaisi ollakin Aleksanteri. Jotkut oli jopa ihan varmoja siitä. Mutta tästä nyt ei ole sitten niin kuin sen kummemmin varma, mutta tämä on sellainen mielenkiintoinen historiallinen kuriositeetti. Kuzmits itse ei kiistänyt tätä asiaa, vaikka poliisit pamputti sitä miten, niin ne ei saanut siitä selvyyttä, että mikä tämä mies oikein on. Tai ainakaan se ei niin kuin tunnustautunut valehtelijaksi. Mutta tämmöistä se on. No, Aleksanteri ensimmäisen merkitys Suomelle on, että se irrotti Suomen Ruotsista. Tämä oli hyvin tärkeää niin kuin Suomen myöhemmän kehityksen kannalta. Se, että oliko se hyvä juttu vai huono juttu, on asia erikseen. Se on niin kuin tärkeää. Aleksanteri oli Suomen ensimmäinen keisari tai suuriruhtinas. Monestihan näistä puhuttiin Suomen keisareina tai jopa tsaareina, mutta siis virallisesti oli Suomen suuriruhtinaita. Tosiaan se, että se on niin kuin sama henkilö kyseessä, mutta se käyttää niin kuin eri momenttia siihen hallitsemiseen eri paikoissa, niin siitä on kyse. Aleksanteri antoi Suomelle autonomian. Tämä oli ehdottomasti hyvin tärkeää, että kun kerran Ruotsista irtaannuttiin, sit saatiin autonomia, eli ei jouduttu vaan niin kuin yhdestä valtakunnasta toiseen valtakuntaan, vaan niin kuin myöskin erotettiin selkeästi se Suomen alue ja annettiin sille oma hallinto. Rajat vahvistettiin,
ensinnäkin tietysti Ruotsia vastaan, mutta myöskin sitten Norjaa vastaan. Eli Lapissa periaatteessa ei ollut rajaa sinne pohjoiseen ja se oli hyvin epäselvää, että missä se raja meni. Ja itse asiassa suomalaiset kulki Ylä-Lapista tuolla Jäämeren rannalla esimerkiksi kalastamassa. Ja sitten rajan tultua, niin se loppui se homma. Samaten tietysti saamelaisille porojen paimentaminen vaikeutui huomattavasti, kun se raja tuli siihen. Mutta myöskin sitten Suomen ja Venäjän välinen raja vahvistettiin, eli Suomeen liitettiin tämä niin sanottu vanha Suomi, eli sieltä Karjala-alueelta, Etelä-Karjalasta, Laatokan Karjalasta, Karjalan kannakselta alueita. Mutta sitten myös se, että pohjoisessa, sanotaan tuosta Kuusamosta ylöspäin, niin siinä sitten käytiin se raja Suomen ja Venäjän välille, että vaikka se periaatteessa oli jo, onko se täysin rauhassa 1595 vahvistettu, niin siitä huolimatta sitä ei käyty Kuusamosta ylöspäin ikinä. Se oli epäselvä, että missä se menee. Mutta nyt sitten Aleksanterin aikaan se Suomen ja Venäjän rajakin vahvistettiin. No kuitenkaan se ei kutsunut niitä valtiopäiviä koolle ja ei ollut sitten kovin uudistusmielinen. Eli siinä mielessä tosiaan nämä hänen asetetut odotukset niissä petyttiin. Ja vaikka häntä, niin kuin, hänen jälkimainensa on tosiaan tämmöinen, että se oli niin kuin tämmöinen uudistushenkinen, niin se ei kyllä ihan täysin vastaa totuutta. Mutta kuitenkin sitten Suomessa hänellä on tämmöinen hyvän keisarin maine. Ja sitten kun venäläistämiskaudet alkoi osittain, niin kuin Aleksanteri kolmannen aikaa oli jo ensimmäisiä viitteitä siitä, plus sitten tietysti Nikolaa toisen aikaan ne alkoi ihan tosissaan, niin siinä vaiheessa niin kuin voitiin viitata tänne Aleksanteri ensimmäiseen ja Porvoon valtiopäiviin ja siihen, miten Aleksanteri oli toiminut ja kaikkea tämmöistä. Et se oli niin kuin hyvin merkittävä rooli hänellä. No siinä oli Aleksanteri ensimmäisen kuva. Tämä oli Wikipedia-artikkelista Suomen suuriruhtinaskunta ja tämäkin oli tämmöinen lupavapaa, julkaisuvapaa kuva. Näin. Siinä on muutamia lähteitä, mistä verestelin ja tarkistelin asioita, eli Aleksanteri ensimmäisestä sekä suomenkielinen että englanninkielinen Wikipedia-artikkeli Wikipediasta, sitten myöskin Suomen suuriruhtinaskunnasta oikein mielestäni ansiokas artikkeli. Napoleonista piti vähän luntata, Paavali ensimmäistä ja Pietari kolmatta piti vähän tarkistella myöskin. Mutta tämmöinen esitys oli tämä. Kiitoksia.